No niin, E61 530D. Huoltovalon nollausyritykset jatkuu. Mä tossa jo virrat on koko ajan kakkosasennossa ja on jo painellut trippimittarin nollausnappia ja mä näytän vaan tässä videolla nyt sen, että sen öljykannun kuvan saa näkyviin kyllä sen jälkeenkin, kun tätä nappia on painellut jo monta kertaa. Ja mä nyt aloitan sille, että mä painan napin alas. Tulee tuo kolmio. Sitten muutama sekunti sen kolmion häpymisen jälkeen ylös ja alas. Taas käy samalla tavalla. Ylös ja alas. Ylös, alas. Noniin, nyt mä päästän irti ja pohjaan takaisin. Edelleen nappi on pohjassa. Elikkä se öljykannun kuva hävisi siitä ja tultiin salavalikoihin.